vai lähellä? Joo, nyt pitäisi kuulua. Varmaan kuuluu sinne taaksekin. Tervetuloa kaikki tänne Juurevan tupailtaan. Hyvä, että tänne on näin paljon päässyt porukkaakin paikalle, vaikka tuossa niin äkillisesti tuli tämä paikan siirto. Toivottavasti sitten sinne Oulusalloa ei sitten kauhean monta ole ainakaan eksynyt. Tai siitä ainakin tänne kerkiää sitten sieltä tulemaan, jos on sinne asti mennyt. Mutta tämä tapahtuma siis järjestää Juureva Tulevaisuus ry. Ja tänään siis puhutaan aluevaaleista. Meillä on täällä 8 hyvää ehdokasta, sitten keskustalaisia ehdokkaita. Ja tämä alustamaan tulee meidän keskustan varapuheenjohtaja, kansanedustaja Markus Lohi. Olepas hyvä, Markus. Kiitos ja oikein hyvää iltaa. Minä sanoin Luukakselle, että voit sitten spiikata minut tänne, että seuraavalla puhuu joku Lohi. Mukava, että täällä on väkeä paikalla paljon. Vähän erilainen tilanne kuin oli pääministeri Paavo Lipposella, kun hän oli aikoinaan pääministerinä Pellossa käymässä ja ajatteli, että kun pääministeri on niin tilaisuudessa aina paljon väkiä ja kun hän menivät Pelloon, niin siinä oli 2 ihmistä saapunut paikalle ja hän katsoi vähän yrmeänä vihasena sitä piirisihteeriä, että onko tästä unohtunut ilmoittaa. Ja piirisihteeri, että taisi unohtua, mutta sana näyttää kiirinneen. Onneksi tässäkin on sana kiirinnyt, että paikka vaihtui, mutta ajattelin tähän alkuun kertoa teille muutaman sanan terveisiä puolueen johdosta, kun kunta- ja aluevaalit lähestyvät. Mehän elämme nyt hyvin, voisi sanoa, erikoisia aikoja. Varmasti itse kukin aamulla, kun heräämme ja uutisia kuulemme, mietimme, että mitähän se Trump on tänään sanonut ja mitä maailmalla on tapahtunut. Olemme hieman olleet ihmeissään. Ajattelen niin, että tällaisessa tilanteessa meidän suomalaisten poliitikkojen on syytä pitää pää kylmänä, mutta sydän lämpimänä. Viikko sitten me kansanedustajat osoitimme lämpöä sydämestämme, kun tummat puvut päällä kokoonnuimme istuntoon kunnioittaen niitä ja muistaen niitä Ukrainan sodan uhreja, kun oli 3 vuotta tullut siitä sodan aloittamisesta. Ajattelen, että vaikka tämä ulkopolitiikka näyttää nyt meidän näkökulmasta hyvin erikoiselta ja maailmanpolitiikka, niin se pään kylmänä pitäminen tarkoittaa sitä oppositiosta, että ulkopolitiikalla ei kannata lähteä tekemään oppositiopolitiikkaa. Urho Kekkonenhan aikoinaan ääneen mietiskeli, että jos sisäpolitiikka tai ulkopolitiikka pitää olla rempallaan, niin olkoon sitten sisäpolitiikka. Ja niinhän se on. On muuten valtavan suuri arvo, että tämmöisessä tilanteessa, jossa maailmalla vähän tuulee ja on epävarmaa, niin me olemme kyenneet yhdessä eduskunnassa niinkin suurella enemmistöllä, että taisi olla 96% kansanedustajista, jotka äänestivät silloin, kun päätimme, että liittoudummeko, eli liitymmekö Pohjois-Atlantin puolustusliittoon NATOon. Silloin oli valtavan suuri arvo, että se tehtiin yhdessä poikkeuksellisella enemmistöllä. Oppositiostakaan ei kannata lähteä tämmöisessä tilanteessa ulkopolitiikassa tekemään sisäpolitiikkaa tai kyseenalaistamaan kovin paljon. Totta kai me tarvitaan vuoropuhelua, mutta meidän pitää myös antaa tuki valtiojohdolle, tasavallan presidentille ja pääministerille, kun hoidetaan Suomen asioita tuolla maailmalla. Ajattelenkin niin, että olemme nyt tilanteessa, jossa Suomella on 3 isoa kysymystä, joiden parissa meidän poliitikkojen ja päättäjien kannattaisi käyttää aikaa.
Ja yksi on se, mitä kuvasin juuri nyt, eli miten me, sen voi kysymykseen muotoilla, miten me varmistamme Suomen turvallisuuden ja rajojemme koskemattomuuden. Tämä on se kivijalka, jonka päälle kaikki rakentuu. Jos meillä horjuu maan turvallisuus, sisäinen tai ulkoinen turvallisuus, niin on aivan turha miettiä sitten sosiaali- ja terveysasioita tai sivistysasioita. Silloin on niin paljon asiat pielessä, jos meillä tämä menee pieleen. Mutta sitten on toinen iso kysymys, jonka niinkin raflaavasti muotoilisin, jota meidän pitäisi miettiä vielä enemmän yhdessä eduskunnassa. Ja toinen kysymys on se, että miten me vältämme julkisen talouden konkurssin. Onko meillä kaikki pielessä sitten? Ei ole. Mehän kuullaan uutisia ja puheita ja politiikassakin, jossa puhutaan sosiaali- ja terveyspalveluista, kun täällä on nyt aluevaalipaneeli tulossa, aluevaaliehdokkaiden, jossa on pitkin matkaa käytetty siitä nimitystä, että sote on käsi hajoavaa himmeliä, susi jo syntyessä ja niin edelleen. Nämä ei pidä paikkansa. Onhan meillä ongelmia. Ja tilanne onkin muuten vähän samanlainen kuin aikoinaan Venäjän pääministerinä oli Viktor Tšernomyrdin 1990-luvulla. Ja kun kansainväliset toimittajat häntä haastattelivat, niin yksi toimittajista kysyi sitten, että jos kuvaatte Venäjän taloudellista tilannetta yhdellä sanalla, niin mikä se sana on? Ja hän sanoi, että good, eli hyvä. Sitten toimittaja jatkoi, että entä jos kuvaatte sitä kahdella sanalla? Ja hän sanoi, että not good, eli ei hyvä. Ja meillä on vähän sama tilanne. Moni asia hyvin, mutta sitten on haasteita ja ongelmia. Ja kun puhutaan taloudesta, palaan nimittäin kohta tarkemmin tuohon hyvinvointialueiden tilanteeseen, mutta kun puhutaan taloudesta, niin yksi asia, joka tämän tilanteen tekee vaikeaksi, on se kolmas kysymys, joka jokaisen poliitikon pitäisi esittää ja alkaa miettimään toimenpiteitä. Ja se kysymys on se, että miten pärjää tulevaisuudessa maa, johon ei synny enää lapsia. Eikö Suomeen synny lapsia? Syntyy tietenkin, joka vuosi. Mutta miettikää, 2010 syntyi 61 000 ja viime vuonna enää pikkusen yli 40 000. 30% ollaan tultu 13 vuodessa alaspäin. Ja syntyvyyslukuna on 1,25 keskimäärin. Ja eihän se tarkoita, että johonkin perheeseen syntyisi 1 lapsi ja 20,25 lasta, ei tietenkään. Mutta keskimäärin näin, ja se tarkoittaa suomeksi sitä, että jos tämä pysyy tällaisena, niin kuin näyttää pysyvän. 100 suomalaisella on yhteensä enää keskimäärin siis 63 lasta, mutta enää 39 lastenlasta ja 24 lastenlastenlasta. Se lähtee näin hurjasti laskemaan tämä. Ja kun meidän talouden iso ongelma on se, että talouskasvu ja bruttokansantuotehan koostuu kahdesta asiasta. Se on aika yksinkertainen kaava. Se on työtunnit kertaa tuottavuus. On hankalaa saada maahan lisää työtunteja, jos väki vähenee. Sen takia me ollaan keskustassa sanoitettu, tai minä olen sanoittanut keskustan maahanmuuttopolitiikkaa varapuheenjohtajana seuraavasti. Jos joku on tulossa Suomeen ulkomailta töihin, ja sillä on täällä työpaikka, niin meillä ei ole mitään muuta kuin varaa kuin ojentaa käsiä ja sanoa lämpimästi tervetuloa töihin tänne. Jos joku on sanonut, että hän tulee tänne sosiaaliturvalla elämään, niin me joudutaan sanomaan, että valitettavasti meillä nyt ei ole siihen varaa. Mutta sitten me hoidamme myös sen osuutemme ihmiskunnan hädästä meidän kiintiöpakolaisten ja muiden järjestelyjen kautta. Ja siihen meillä totisesti on myös varaa. Ja sitten kun tänne tulee niitä ihmisiä, niin ne ovat yhdenvertaisia meidän kanssa ihmisinä. Me kohtelemme heitä niin kuin lähimmäisinään. Ja tämähän se on se meidän periaate. Mutta mun pääviesti on se, että meidän syntyvyys haastaa meidän talouden kehityksen. On hankala saada talouskasvua, jos väestö vähenee. Me tarvitaan tähän maahan työtä ja toimeentuloa. Ja me ollaan huomattu nyt, että leikkauksilla tämä maa ei nouse, eikä leikkauksilla ja veronkorotuksilla. Verot alkaa olla tapissa. Vierailin toissa iltana Elinkeinoelämän keskusliitossa. Kävimme läpi tietenkin heidän ehdotuksia talouskasvuun. Heillähän oli aika mittava noin 4 miljardin veroalennuspaketti sinne sun tänne. Sehän oli vähän semmoista, että pannaan verot valtion maksettavaksi.
linjaa, mutta meni vähän niin kuin uskottavuus. Mutta he olivat selvittäneet verovirastolta, että kun arvonlisäveroa nostettiin viime vuonna 25,5, joka on Euroopan toiseksi korkein, niin sillä viimeisellä neljänneksellä verrattuna vuoden takaiseen, jolloin oli 24% alvi, niin arvonlisäverokertymä oli täysin sama suuruusluokassa. Ei siis tullutkaan enemmän, kun ihmiset ei usko tulevaisuuteen, hinnat nousee, ei uskalleta kuluttaa, ei veron nousu aina tuokkaan rahaa valtiolle. Ja meidän pitää uskaltaa kannustaa nyt rohkeasti, tehdä rohkeita päätöksiä, pieni näpertely ei auta, kannustaa ihmisiä tekemään töitä, yrittämään tässä Suomessa. Ja meillähän tuli nyt se kasvupaketti Risto Murron, se oli pikkusen pettymys mulle, se paketti. Siinä esitetään, että perintöverosta luovutaan ja kompensoidaan kiristämällä pienyrittäjien verotusta. Eihän se ole oikea suunta. Menen tarkemmin sitä kommentoimaan maanantai-aamuna Ylen aamu-tv ja radioon. Soittivat tuossa matkalla, mutta päällimmäinen ajatus oli tämä, että lievä pettymys, ei tietenkään pidä heti lytätä, pitää tutkia tarkkaan, mutta lievä pettymys se, että aletaan niin pienyrittäjillä maksaa. Sen huomasi, että siellä oli fiksua porukkaa siinä, mutta ei siellä ollut yhtään semmoista, joka olisi itse perustanut yrityksiä ja kasvattanut sen siinä porukassa. Siellä oli kyllä eläkeyhtiöiden johtoa paikalla. Eli me tarvitaan, tämä on niin huolestuttava tämä tilanne Suomessa, että meidän pitää tätä porukalla miettiä. Ja se ei muuten ratkea tämä taloustilanne, se on niin surkea, että kun me velkaannutaan julkinen talous nyt Euroopan nopeiten, 6% nousi julkinen velka viime vuonnakin, niin tähän ei ratkea sillä, että me syytämme edellistä hallitusta tai tulevaa tai nykyistä, vaan meidän pitäisi yhdessä pystyä vähän pitempiaikaisesti yhteistyössä rakentamaan reitti kestävään talouteen yli vaalikausien, yli hallitus-opposition rajojen. Ja tästähän meille tämän viestin lähetti Suomen Pankin pääjohtaja Olli Rehn silloin vuosi sitten ja silloinen tasavallan presidentti Sauli Niinistö valtiopäivien avauspuheessaan. Hän kehotti, että olisiko nyt aika rakentaa tällaista yhteistyötä. Ja tämä Risto Murtokin käytti viime syksynä, antoi haastattelun Helsingin Sanomille, jossa hän totesi, että meillä on niin 2 vaihtoehtoa talouskasvun suhteen. Joko puolueet pääsevät yhdessä sopimukseen, tai sitten tulee sieltä Euroopan unionista ne mustatakkiset miehet ja laittavat napin kiinni ja alkavat kertomaan, mitä täällä pitää tehdä. Eihän ne kumpikaan huonoja vaihtoehtoja, jos me sillä saadaan talous kuntoon, mutta mieluummin minä itse päättäisin. Ja hyvät ystävät, kun sanoin, että Suomen tilanne on sellainen, niin kuin se Viktor Tchernomyrdin sanoi, että good ja not good, niin sama koskee hyvinvointialueiden tilannetta. Sitähän on todella siellä haukuttu käteen hajoavaksi himmeliksi, mutta himmelihän on köyhän miehen ristalliruunu, ei sitä kannata kovin moittia. Ja sitä paitsi tutkijat ja asiantuntijat sanovat, hyvinvointialueilla ja hyvinvointipalveluissa moni asia toimii nyt paremmin kuin aikaisemmin. Meillä on haasteita, mutta pitää muistaa asian toinen puoli. Ja se toinen puoli on se, että joka ikinen päivä tänäänkin 28. helmikuuta 2025 tuhannet ja taas tuhannet suomalaiset ovat valtavan onnellisia saavastaan hoivasta, hoidosta, on parannettu vakavia sairauksia ja meidän ammattilaiset, 10 000 ammattilaiset sote-sektorilla tekevät erittäin kovalla ammattitaidolla ja eettisellä asenteella työtä, palvelevat ihmisiä. Ja jos katsotaan vaikka ensihoitoa, 20 vuotta sitten se oli aivan eri tasolla kuin se on tänä päivänä. Moni ihminen kuolisi nyt, jos se ei olisi kehittynyt tälle tasolle. Siellä, jos on saatu sydänkohtaus, minunkin hyvä ystävä sai Inarissa vaikeissa olosuhteissa sydänkohtauksen. Ambulanssimiehet eivät voineet siirtää, mutta ne siellä mettässä aloittivat jo liuotushoidon ja konsultoivat erikoislääkäriä keskussairaalaan ja henki pelastettiin. Ei olisi 20 vuotta sitten onnistunut tämmöinen. Meillä on siis moni asia todella hyvin ja ne päättäjät, jotka siellä ovat tällä hetkellä, ovat tehneet erittäin hyvää työtä. Mutta sitten meillä on yksi asia, joka siellä on ongelmissa ja se on se rahoitus.
Ja kun syytetään, että se on tämän soten vika, onko sote-uudistuksen vika se, että hoitoalan palkat nousivat aivan poikkeuksellisen historian paljon? En sano, etteivätkö olisi ansainneet nämä hoitajat sen, mutta sehän ei tämä meidän rahoitusjärjestelmä ottanut sitä huomioon. Tai että inflaatio nousisi meillä yli 6%, joka oli aivan poikkeuksellinen 30 vuoteen. Eihän uudistuksen vikaa. Ei sitä voinut kukaan ennakoida sen tyyppistä ratkaisua. Ja hoidon tarve kasvaa meillä ja sen takia on jouduttu käyttämään paljon myös vuokratyövoimaa. Mutta THL:n ylijohtaja, terveystieteen professori Kristiina Pati ja terveystaloustieteen apulaisprofessori Paulus Torkki ja niin edelleen ja niin edelleen. He kertovat meille päättäjille selkeää viestiä. Tämä uudistus on mainettaa parempi. Mutta meillä on 2 asiaa, johon kiinnittäisi erityistä huomiota, joissa pitäisi pystyä parempaan. Ja toinen on ikäihmisten hoiva. Ja sen takia me niin rouvisti sitä sanotetaan keskustassa meidän vaaliohjelmassa, että me sanotaan, että mummoralli on lopetettava. Eihän me tarkoiteta sitä, että mummot olisi pantu ja papat, vaikka meillä oli se ralli Rovaniemelläkin, niin ralliauton kyytiin. Ei tietenkään, eikä niitä panna. Mutta se tarkoittaa sitä, että meillä on liikaa sitä, että joutuu liian kauas, jos viimeisinä viikkoina tai kuukausina tarvii ympärivuorokautista hoivaa, niin sijoitetaan liian kauas kotoa tai läheisistään. Tai että viikon parin sisään joudutaan siirtämään. Ja meidän pitää tässä pystyä parempaan. Ja olen täälläkin johdon kanssa jutellut ja havaittu tämä sama ongelma ja todettu, että kyllä tässä pitää pystyä parempaan. Sitten on semmoinen iso kysymys, se toinen, ja se on se, että meidän pitää yhdessä palauttaa luottamus julkisiin terveyspalveluihin perustasolla. Suomalaiset luottavat ja aiheesta, että jos tulee vakava sairaus, syöpä tai sydänkohtaus, niin OYSista saa ja LKS:stä ja eri puolilla Suomea erinomaista hoitoa. Se on muuten yhdenvertaisinta hoitoa maailmassa ja se on huippuluokkaa. Amerikassakin on huippusairaaloita, mutta siellä pitää sitten katsoa, että onko vakuutuskortti kohdallaan tai lompsa. Miekin kerran sai siellä ihan vaan työreissulla semmoisen pienen ruokamyrkytyksen ja ne ohjasi minut semmoiseen emergency roomiin, joka on niin ensiapu. Ja nehän tietenkin tiesi, että sillä voi olla varmasti tuo matkavakuutus. Niin nehän teki kaiken maailman tutkimukset varpaista päähän, kaikki x-rayt siellä, magneettikuvaukset ja sitten tuli 17 000 lasku kotiin. Siinä se olikin sitten selitteleminen mutta vakuutusyhtiön kautta meni. Mutta Suomessa ei tule. Suomessa ei tule tämmöisiä yllätyksiä. Ja tämä on yhdenvertainen. Mutta suomalaiset on menettänyt perustason terveyspalveluihin luottamusta. Se palvelukokemus ei ole riittävän hyvä meillä, jos katsotaan ympäri Suomea keskimäärin. Meillä toimii toitulla paikkakunnilla erittäin hyvin, mutta sitten meillä on paljon siinä puutteita. Ja se on johtanut siihen, että 1,3 miljoonaa suomalaista on ottanut itse tai työnantaja työntekijälleen tai sitten otettu vanhemmat lapsilleen terveysvakuutuksen. Ja se johtuu siitä, että ei luoteta, että se palvelukokemus olisi riittävän hyvä, kun vaikka lapsille tulee korvatulehus. Ja minusta tässä meillä pitää uskaltaa katsoa peiliin, että tässä meidän pitäisi porukalla nyt tuleva vaalikausi minusta pitäisi käyttää näihin 2 asiaan erityisesti. Onhan paljon muitakin, mutta erityisesti näihin 2 asiaan. Eli palauttaa luottamus suomalaisille perustason terveyspalveluihin. Ja millä tavalla se palautetaan? Yksi on tämä perhelääkärimalli, eli oma lääkäri. Sillä varmistetaan hoidon jatkuvuus. Hallitushan on tehnyt monia uudistuksia, mutta Kela-korvauksiakin on lähdetty vähän laittamaan sinne sun tänne tehottomasti, ja ne eivät välttämättä turvaa sitä hoidon jatkuvuutta. Meillä oli Norjassa aika tuore väitöskirja, jossa todettiin selkeästi, että jo 3 vuoden jälkeen oli aivan selvää säästöä erikoissairaanhoidossa, kun pystyttiin varmistamaan, että se on se sama lääkäri, joka on nimetty henkilölle, joka tuntee sinut jo ennestään, kun menet sinne kenties uudelleen. Ja sillä on ne taustatiedot. Ja sen takia, kun me luomme tähän maahan ammatinharjoittajamallia, joka voisi olla julkisella puolella, pitää varmistaa, että ne hyvinvointialueen järjestelmät on näiden ammatinharjoittajien käytössä, jotta me pystytään tieto välittämään ja meillä hoidon jatkuvuus voi varmistua. Eikä niin, että me tutkitaan päällekkäin
päällekkäin sitten, että käyt ekana yksityisellä kovalla tuella ja sitten kun pitäisi mennä röntgeniin tai laboratorioon ja et halua maksaa, niin sitten menet julkiselle ja siellä taas lääkäri uudestaan tutkii ja me tehdään päällekkäistä työtä. Ei näin. Eli satsattaisiin nyt kaikki siihen omalääkärimalliin järkevällä tavalla. Täälläkinhän on sitä lähdetty, puhutaan Tuiran mallista ja niin edelleen. Ja saataisiin seuraavalla vaalikauden lopulla kaikille suomalaisille perhelääkäriin. Miksi me kutsumme perhelääkäriksi keskustassa? Sen takia, että se on hyvin eurooppalainen termi. Ja onhan se viisasta, että se on samalla perheellä on niin sama lääkäri, joka tuntee koko perheen. Sinne kun nuori mies menee ja vaivaansa valittaa, niin se sanoo, että ja kenen poika se olikaan. Ja no niin, no isällä se on ihan sama vaiva. Ja papallakin oli. Ja näinhän ne kunnanlääkärit aikoinaan vähän teki. Ei se nyt ihan näin suoraviivaista ole, mutta onhan sillä merkitystä, että pystytään tekemään. Siinä voi valinnanvapauskin toteutua. Hyvät ystävät, haluan päättää tämän puheenvuoroni, joka ei noudata nyt puolueen puheenjohtaja Antti Kaikkosen ohjetta. Hänhän on neuvonut nuoria kansanedustajia hyvään puheen tuntee siitä, että siinä on selkeä alku ja selkeä loppu, ja ne on tosi lähellä toisia. Haluan päättää tämän kiitoksiin. Nimittäin haluan kiittää teitä kaikkia, jotka olette lähteneet aluevaaleihin, kuntavaaleihin tai molempiin ehdokkaaksi. Te olette kansanvallan sankareita. Ilman teitä ei demokratia toimisi. Ajatelkaa, minkälaiset vaalit täällä Oulussa pidettäisiin tai Pohjois-Pohjanmaalla. Jos vaalipäivä tulisi ja kun mentäisiin koppiin, niin siellä todetaan, että ei ole ketään ehdokasta. Ei voi äänestää ketään. Ei demokratia toimi, jos ei ole ketään ehdokasta. Siksi ne, jotka laittavat itsensä likoon, ei pelkästään ne, jotka pääsevät läpi, vaan jotka laittavat itsensä likoon, ne ovat kansanvallan sankareita. Miksi se on niin tärkeää, että demokratia toimii? Ilman demokratiaa ei ole oikeusvaltiota, ja ilman oikeusvaltiota ei ole demokratiaa. Nämä menevät käsikädessä. Mitä se oikeusvaltio tarkoittaa? Se tarkoittaa niitä perusoikeuksia ja vapauksia, joita perustuslaki meille takaa. Kokoontumisvapaus. Me saadaan täälläkin kokoontua ja puhua politiikkaa. Jos me oltaisiin tuolla Venäjällä, niin Putin sanoo, että te kokoonnu sinne. Tai teidän pitää rakentaa tämmöinen sote. Ei siellä päätettäisi demokraattisesti. Ei me semmoista maata haluta. Uskonnon ja omantunnon vapaus, elinkeinon vapaus. Siellä on 19 pykälää, että kaikilla on oikeus riittäviin sosiaali- ja terveyspalveluihin. Ja mitään näitä ei ole olemassa ilman, jos meillä ei ole demokratiaa eikä oikeusvaltiota. Sen takia, hyvät ystävät, jos te vielä joku emmitte ja teitä on pyydetty ehokkaaksi, siellä on muutama paikka vielä jäljellä. Lupaudu ihmeessä. Ei ole hienompaa tehtävää kuin olla oman kotikunnan asioista päättämässä. Lähtekää mukaan vaaleihin ja ne, jotka on lähtenyt täällä, jotka on nyt paneelissa, nostakaa hattua, tukekaa niiden kampanjaa, äänestäkää niitä ehdokkaita. Se on arvokas asia, että meillä on demokratia. Kiitos teille, jotka lähdette ehdokkaaksi. Kiitoksia. Eläpäs vielä karkaa sieltä minnekään. Tässä on meillä on noin 15 minuuttia aikaa pitäisi sitten yleisökysymyksille, että jos tulee jotakin vielä kysyttävää, niin kättä vaan ylös, niin annetaan mahdollisuus. Joo, kiitos Anneli Näppä. Mä haluaisin sulta arvion, että onko tällä hetkellä enää mahdollisuutta, että maan hallitus taipuu siihen, että alijäämien kattamisvelvollisuutta jatkettaisiin sillä parilla vuodella? Onhan se mahdollista. Voi olla, että vaikka muodollisesti siihen ei taivuttaisikaan, nimittäin siitä näyttää tulleen nyt arvovaltakysymys. Niin tosiasiassa näin kuitenkin tehtäisiin. Tapanin kanssa tuossa vaihdettiin muutama sana. Valtiovarainvaliokuntahan selvitti vuosi sitten keväällä, että mistä johtuu, että kustannukset nousivat niin poikkeuksellisen paljon. Ja meillähän oli selkeä, menemättä siihen syvällisemmin, löydettiin selkeät syyt, että tämä uudistus ei suoraan ollut niistä merkittävin ollenkaan, vaan ne mitä äskenkin mainittiin.
No nyt tänä keväänä tulen ensi viikolla esittämään valiokunnalle, että me nyt omana asiana ottaisimme hyvinvointialueiden talousnäkymät tulevina vuosina ja kyky kattamaan lain edellyttämässä ajassa nämä alijäämät. Meillä on siihen valmistauduttu. Nimittäin nyt näyttää käyvän niin, että kun talouspoliittinen arviointineuvostokin kyllä sitten totesi, että tämä olisi järkevää, tulemme heidänkin kuulemaan, niin tämä on mennyt arvovaltakysymykseksi. Mitä tarkoitin sillä, että tosiasiallisesti ehkä tähän tullaan, vaikkei muodollisesti tunnustettakaan, niin kun siellä on se lain määräys, niin voi olla, että kun suuri osa alueesta ei kykene tekemään sitä, niin joudutaan tavallaan niin nostamaan tassut pystyyn, että no ei sitten. Ei sitten, että sitten ne kattaa sen siinä vaiheessa, kun ne pystyy. Nimittäin on ihan varma, että jokainen alue kyllä pyrkii taloutta vastuullisesti hoitamaan. Eri tavalla onnistuen siinä, mutta ei siellä kyllä tahalleen hoideta huonosti taloutta. Mutta moni alue on tullut sen tilanteen eteen, niin kuin tuolla Etelä-Karjala on sen ihan niin kuin sanoittanutkin. Vierailin vasta siellä. Ja nyt sitten Varsinais-Suomikin näyttää menevän sille Annika. Omalääkäri jutusta. Se on hyvä. Mitään minulla on kokemuksia. Olen muuttanut tänne Ouluun ja asunut täällä nyt 8 vuotta. Ja täytyy sanoa, että tämä oma lääkäri, toissa päivänä ilman mitään pyyntöä, lääkäri katsoo, mitä pitää tehdä. Se tulee Pohteelta ja se tulee julkiselta puolelta. Eli ilman muuta tämä julkinen puoli pitää saada sillä mallilla, että saadaan oma lääkärit, joka tuntee pitkältä aikaväliltä. Mukava kuulla, että kyllä niitä on hyviä kokemuksia siitä. Joo. Ja kysynpä semmoista Oulaskankaan yöpäivystysten lakkauttaminen ja muidenkin yöpäivystysten lakkauttaminen on noussut tapetille. Pakko sanoa tähän väliin, että jos ette ole vielä allekirjoittanut kansalaisaloitetta Iisalmen ja Varkauden kansalaisaloitteeseen, niin käykää se tämän illan aikana tekemässä. Mutta tämän yöpäivystyslakkauttamisen päätöksen jälkeen, niin oliko eduskunnan käytävillä asiasta keskusteluita jälkeenpäin ja minkälainen tunnelma, onko siitä puhuttu sen jälkeen, että se hyvin pitkälti vaikutti äänestystuloksen perusteella siltä, että siellä on äänestetty niin kuin on käsketty, eikä suinkaan niin kuin olisi haluttu? Kyllä siitä keskustelua. Ja jotkut kollegat siitä kyllä puhuu avoimesti, että ei siinä hirveästi ollut niitä asiantuntijoiden puoltavia lausuntoja siitä, että se perusterveydenhuollonkin päivystys, ympärivuorokauden päivystys piti ajaa alas. Kyllähän nämä ovat asioita, joissa pitäisi olla valta ja viisaus täällä alueella itsellään, jossa katsottaisiin sitä, mikä on järkevää. Tehtäisiin sitä sopivaa porrastusta täällä totta kai se puhuttaa. Tietenkin se puhuttaa myös sitä, että täällä alueella oli muutamia hallituspuolueiden edustajia, jotka juuttu niin sanotusti hissiin. Silloin kun oli äänestys, niitähän on aina joitakin semmoisia, että ne hissiovet ei auki ja justiin, eikä kerkiä äänestyksiä. Sitten oli joku, joka äänesti vastaan ja saavat siitä vähän tukkapöllyä omalta porukaltaan, mutta toimivat niin kuin kokivat oikeaksi. Ja nythän siihen palataan, sehän oli meillä kyselytunnilla eilen esillä tämä kansalaisaloite täältä, joka keräsi yli 50 000 nimeä. Katsotaan mitä, sehän tulee normaali käsittelyyn, mutta hallitus on siinä mielessä hankalassa paikassa, että nehän on vielä sopineet tekevän lisää leikkauksia tänne. Vaalien jälkeen varmaan sitten viimeistään nähdään, että mitä tulee. Niin erikoissairaanhoitoon on aikomus tehdä vielä kohdentaa lisää, kuin myös sitten 100 miljoonaa sosiaalipalveluihin. Sehän voi kohdistua ikäihmisten hoivaankin. Ja
Nämä on mielenkiintoa, kun ei ole vielä tiedossa, että mitä tulee olemaan, että siitä me muun muassa eilen kyselytunnilla keskusteltiin, mutta se kyselytunti on vähän huono paikka päässä mihinkään rakentavaan keskusteluun. Sehän on vähän semmoinen toisten tahallisen ymmärtämiseen MM-kisat, että siellä ollaan kysyvinä ja toiset on vastaavina ja sitten vielä osa mölisee siinä niin, että kun tuo Mehtälän Timo valitti kerran, että kun oli ukoilma siellä Haapa veellä niin, että se vaimo sanoi, että siellä sonnit oli yöllä mylvinyt navetassa, niin että teillähän on samanlainen työpaikka, että varsinaista mylvintää kyselytunti. Kyllä. Onko vielä, tässä on yhdelle kysymykselle olisi vielä sitten aikaa. No niin, tehdäänkö niin? Pannaan ne, jotka täältä voi saada ääniä, me voi saada Lapista ehokkaan. No niin, mulla on semmoinen tilanne niin kuin normaalistikin, että joudun tästä lähteä eteenpäin, että kerkeen huomenna pitää olla Pelkosenniemellä tilaisuudessa ja ajelen tästä Rovaniemelle vielä, mutta mahdottomasti tsemppiä ehdokkaille kuntavaaleissa, aluevaaleissa täällä ja pitäkäähän hyvää paneeli. Olisi mukava jäädä tänne seuraamaan sitä, mutta varmaan ymmärrätte, että kun matka vielä pitkä ja ilta pimenee, niin pitää siirtyä tuonne Lapin puolelle ja jatkaa huomenna sitten siellä kierrosta. Hyvää iltaa teille ja tsemppiä vaaleihin. Joo, kyllä. Seuraavana tulee pikkusen puhumaan lyhyen 5 minuutin puheenvuoro vielä tästä Pohteen paikallisesta tilanteesta. Se aluevaltuutettu Tapani Tölli. Tapani, olepas hyvä. Älä hättäile, kyllä ehdokkaat pääsee. Minä en aio varastaa tätä iltaa suinkaan. Mutta tästä tilanteesta pari sanaa. Minä olin eilen Sitran järjestämässä tämän demokratiaetun julkistamistilaisuudessa siinä paneelissa. Lähdin siitä liikkeelle. Nyt kun Markus puhui tästä mielikuvasta, että meillä on hirveä himmeli, joka vie kaikki kustannukset. Se mielikuva on aivan väärä. Hallinto ei ole paisunut, vaan oleellisesti vähentynyt. Luottamushenkilöiden määrä verrattuna kuntaperusteiseen järjestelmään on oleellisesti pienempi. Pohjois-Pohjanmaalla meillähän on ollut 30 kuntaa, tämä on vieläkin, ja meillä oli 5 kuntayhtymää. Jokaisessa kuntayhtymässä oli hallitus ja sairaanhoitopiirissä samankokoinen valtuusto kuin nyt. Nyt on 1 valtuusto, 1 hallitus ja 3 lautakuntaa plus tarkastuslautakunta. Ainakin 40, voi sanoa, että ei ihan puoleen luottamushenkilöiden määrä. Missä on se kasvanut himmeli? Yleisradion toimittaja Päivi Lakka teki ison jutun tästä ja sanoi, että kun luottamushenkilöiden palkkioidet vuositasolla on noin 13 miljoonaa euroa. Tämä on aivan hirveä, että minkälaiset kustannukset tässä on. Ja se johtuu paisuneesta hallinnosta. Minä soitin hänelle ja sanoin, että nuo luvut on kyllä ihan oikein, mutta faktat sulla on metässä. Hallinto ei ole paisunut. Niin, mutta siinä on ylimääräinen taso. Mutta kyllä sinut kannattaa nyt perehtyä asiaan. Eilen tämä Sitran julkistus, niin luottamushenkilöiden, kun täällä on kohta lauteelle tulevat luottamushenkilöt, niin on 0,18% kokonaiskustannuksista. Ei ole 0,2%, niin vaikka ne luottamushenkilöpalkkiot poistetaan pois, niin lopputulos ei värähdä. Ja mielikuva on siitä, mitä persut esittää, että tässä se iso säästö tulee. Höpsistä. Oikea suhtaisuus näissä pitää olla. No sitten toinen asia. Puhutaan jatkuvasta menokasvusta. Se mielikuva johtuu siitä, mitä Markus kuvasi. Rahoituksen lähtölava jäi liian alas.
Ja se johtui siitä, että meillä oli tämä alkurahoitus tuli vuoden 2021-2022 kuntien sote-menojen keskiarvosta. Ja mitä silloin tapahtui? Niinä vuosina oli korona. Mitä se tähän kuuluu? Valtio maksoi kunnille ja sairaanhoitopiirille, kuntayhtymille suoraa rahaa siitä, että ne hoitaa koronaa. Ja se johti myös siihen, että hoidot viivästyivät. Eihän silloin moni tohtinut mennä terveyskeskukseen, tarttuu pian korona. Kuntien sote-menot jäi pienemmäksi. Keskussairaalassa jäi, Anneli tietää hyvin, leikkauksia jäi hirveästi jonoon. Ne jonot näkyy vieläkin. Eli siinä on monta muuta tekijää, että ne sote-menot näinä 2 vuonna jäi normaalia pienemmäksi. Ja se oli se pohja, josta lähdettiin liikkeelle. Ja se on sen keskeinen syy siihen rahoitusvajeeseen, ei tämän järjestelmän tunarointi. Normaalitilanteessa se olisi toiminut. Ja nyt sitten sanotaan, että Sysi, en sano niin rumasti, kun tämä sanoi tämä Purra, minkälainen uudistus se on. No sitten, sitten puhutaan jatkuvasti kasvava meno. Viime vuonna toimintamenot Pohjois-Pohjanmaalla kasvoi 2,5%. Valtakunnan keskiarvo oli 3,2%. Otetaan huomioon, että palkkaratkaisu vaikutti 6 ja 7% välillä. Inflaatio oli aika reipas. Jotakin on tehty. Ei ole hallitsematon menokasvu. Samanaikaisesti hoidon tarve on kasvanut. Tässä olisi paljon yksityiskohtia, mutta minä ehtin rasittaa nyt luennoimalla. Mutta tämä kokonaisuus on juuri niin kuin Markus kuvasi, THL Mika Salminen, Valviran Markus Henriksson ja niin edelleen sanoo, että tämä on huomattavasti mielikuvaa parempi. Mutta jos kuuntelee erityisesti perussuomalaisia, niin kaikki pielessä. Mutta koskaan, missään vaiheessa perussuomalaisilla ei ole ollut minkäänlaista ratkaisuehdotusta, miten sote uudistetaan. Ei minkäänlaista. Tässä ei ole ratkaisu se, että haukutaan, vaan pitää esittää vaihtoehto. Ja lainaan valtiovarainministeriön tätä ohjausyksikön päällikköä Ville-Veikko Ahausta sanoi, että tämä kuntaperusteinen järjestelmä oli tullut tiensä päähän. Jos ei nyt olisi lähdetty, iso osa kunnista olisi semmoisessa talouskurimuksessa, että se ei halli. Hoidon tarpeen kasvu ei ole vähentynyt, vaan lisääntynyt. Ja me olemme joutuneet tässä tilanteessa tekemään vaikeita päätöksiä. Viittaan nyt vain tähän mummuralliin. Sanon suoraan, että se alkaa rauhoittua. Mekin olemme saaneet siinä järjestelmää kehitettyä. Nythän on vasta 2 vuotta tämä systeemi toiminut. Mutta mikä on tulevaisuus? Pohjois-Pohjanmaan väestörakenne muuttuu niin, että ikäihmisten määrä kasvaa valtavasti. Kun mennään toistakymmentä vuotta eteenpäin, tulee yli 20 000 yli 75-vuotiaista. Sehän tarkoittaa Raahen kaupungin verran. Se tarkoittaa aika monta tehostetun palveluasumisen yksikköä. Pitää olla lisää. Pitää rakentaa uusia ja pitää olla henkilökunta. Niin tämä tarve kasvaa ja meillä täytyy kehittää ratkaisuja tähän. Meillä on 2 haastetta yli muiden. Toinen on rahat ja toinen on henkilökunta. Että me saamme, eläköitymisen määrä hoitohenkilökunnassa on iso. En mene siihen yksityiskohtaan, vaan tämä homma pystytään pitämään hallinnassa. Ja mitä kaikkia toiminnallisia ratkaisuja tässä onkaan, niitä voitaisiin paljonkin käydä läpi, mutta tilanne ei ole niin sysimusta kuin julkiskuva on. Monta ongelmatapausta on, ja niihin pitää aina tarttua, mutta niistä ei voi vetää yleistä johtopäätöstä.
Nyt sitten poliittisesti. Nyt on keskustan aika. Nyt on sauma. Ja se on kunnallisvaaleissa ja se on aluevaaleissa. Nyt tarvitaan vastuunkantajia. Nyt ei pärjätä populismilla eikä loskan heitolla. No mitä tulee sitten tähän alijäämän kattamiseen, josta Anneli kysyi? Tässä on se ristiriita, että jos nyt tekee semmoisen talousarvion, että alijäämä ei tule katetuksi, tilintarkastajat eivät suosittele vastuuvapautta. Se on aika kova juttu hallitukselle, siis aluehallitukselle ja johtaville viranhaltijoille. Siksi tässä tarvittaisiin se alijäämän kattamisajan jatko. Hallitus on tämän tosiasian edessä. Minulla oli eilen tilaisuus pitkään käydä tästä keskustelua erittäin arvostetun valtiosääntöoikeuden emeritusprofessorin kanssa. Mitä tämä tarkoittaa, mitä pitäisi tehdä. Mutta en mene siihenkään. Mutta hallituksen pitäisi tunnustaa tosiasiat. Kyllä ne tietää sen, että maksimissaan 4 hyvinvointialuetta 21 voi tämän kattaa tässä ajassa. Ja sitten on paljon. Esimerkiksi Lapilla ei ole mitään mahdollisuutta ennen vuotta 2030. Niin tässä tarvitaan nyt sitten, että turha on pelätä sitä, että alueet rupeaisivat hurlumheitä tuhlaamaan ja ottaisivat, että ei tässä kannata välittää. Höpsistä. Tämä kulunut vuosi osoitti, että pystytään pitämään hallinnassa. En minä sen enempää rasita teitä. Nyt pitää nämä hyvät ehdokkaat, joita me tuemme, niin päästä ääneen. Mutta ei ole syytä masennukseen, vaan nyt kehitetään uusia toimintoja. Tässä on paljon hyvää tulossa. Kiitoksia Tapani. Ja nyt päästään itse asiaan ja kutsun nyt tänne kaikki meidän hyvät aluevaaliehdokkaat tänne eteen. Ja sitten juontajaksi tulee Sauli Tervaniemi. Olkaapa hyvä. Täällä on myös muita näitä ehdokkaita, jotka ei ole kaikille jatkana aluevaaliehdokkaita. Ehkä, onko uusia ehdokkaita paneeliin tulossa vai? No niin. Tervetuloa omastakin puolesta kaikille, hyvä yleisö ja täällä niin salissa ja siellä lankojen päässä. Minä olen tosiaan Sauli Tervaniemi tuosta Oulusalosta ja tulin nyt juontamaan tämän aluevaalipaneelin. Tervetuloa kaikki ehdokkaat. Teitä on nyt siinä 9 kappaletta. Ja meillä on edessä mielenkiintoinen keskustelu Pohjois-Pohjanmaan hyvinvointialueen tulevaisuudesta. Ja ennen kuin me lähdetään syventymään näihin kysymyksiin, niin pyydän jokaista panelistia esittelemään itsensä lyhyesti. 30 sekuntia riittää erinomaisesti. Ja tässä on mikrofoni. Lähdetään tästä reunasta liikkeelle. Olepas hyvä. Kiitoksia ja näin epävirallisesti tähän joukkoon mukaan tulleena. Niin olen Annu Haho Kiimingistä, pitkän linjan sote-alan
asiantuntija sairaanhoitajasta lähdin ja tällä hetkellä terveystieteiden tohtori. Työskentelen Laurean ammattikorkeakoulussa opettajan johtamisen etiikkaa sote-alan ammattilaisille. Minä olen Partasen Marko Tyrnävältä 57V. Liki 30 vuotta toiminut kuntapolitiikassa, 7 valtuustokautta on takana ja pitkään on saanut yhteisten asioiden äärellä olla mukana. Aluevaaliehdokkuus alkoi kiinnostamaan niinkin lievää kovemman yllytyksen seurauksena, kun vähän ajattelin, että kuntapolitiikasta saisi jäädä jo pois. Ja sitten tämä aluevaaliehdokkuus sitten tuntui, että tässä sitä vielä voisi olla jotain. Paljon kokemusta, ehkä myös tullut matkan varrella jonkun verran näkemystä. Työskentelen tuolla valtion rautateiden palveluksessa ja siinä mielessä ei suoraa kokemusta sote-puolelta, mutta kun luottamustoimen kautta ollut aikanaan sote-lautakunnan PJ:nä ja myös sairaanhoitopiirin valtuustossa. Sitä kautta tässä mukana. Anneli Näppä Kiimingistä. Olen tausta-ammatiltani sairaanhoitaja 45 vuotta Ouksissa, yhdellä Suomen suurimmista leikkausosastoista. Työskentelin anestesiasairaanhoitajana ja tällä hetkellä olen ollut pari vuotta eläkkeellä ja nyt on aikaa paneutua Pohteen aluevaltuutetun tehtävään ja aluehallituksen jäsenen tehtävään ja Oulun kaupungin valtuutetun tehtävään. Eija-Riitta Niinikoski Nivalasta. Tällä kaudella olen aluevaltuutettuna ja aluehallituksen jäsenenä. Ja siellä Nivalassa on kaupunginhallituksen puheenjohtajana pitkään ollut mukana monenlaisissa tehtävissä luottamustehtävien näkökulmasta. Mun työpaikka on Oulun yliopiston Kerttu Saalasti-instituutissa kehityspäällikkönä. Se instituutin pääpaikkaansa pitää Nivalassa. Ollaan tämmöinen aluekehittämisen ja kansainvälisen tutkimuksen yksikkö. Silloin Paras-lain aikana olin mukana rakentamassa taannoista peruspalvelukuntayhtymä Kalliota ja nähnyt tätä sote-puolta tosi pitkältä ajalta myöskin niin kuin päättäjän näkökulmasta. Kiitoksia. Minä olen Lepistö Anna-Kaisa Oulun Salosta myöskin ja olen pitkään pisin kokemus on äitinä, kotiäitinä työskentelystä nuoresta lähtien ja sitten on ollut kaupan alalla työssä parikymmentä vuotta ja tällä hetkellä sitten kun on alkanut tämä vanhuuden nuoruus, kuten minä opin keski-ikäisenä, niin olen ryhtynyt opiskelijaksi. Olen nyt hierojakoulussa tuossa osaolla. Luottamustehtävissä olen toiminut tämän 2000-luvun. Ensin Oulun Salossa 3 kautta ja nyt sitten Oulussa kaupungin valtuutettuna sitten 3 kautta. Ja silloin Oulun Salon ajan aikana tuli hyvinkin tutuksi hyvinvointipuolen asiat, kun vedin siellä lautakuntaa ja sitten olin myöhemmin muissakin siihen liittyvissä tehtävissä. Täytyy tässä yhteydessä sanoa, että silloin meillä oli ikään kuin pienoismalli tästä nykyisestä hyvinvointialueesta, kun puhuttiin Oulun Salon mallista, meillä oli sairaanhoitopiiri ja Oulun Salon perusterveydenhuollon palveluiden välinen yhteistyösopimus. Ikään kuin mini-pohde. Hei kaikki, mahtavaa nähdä, että tänne on tullut näin paljon porukkaa paikalle. Mun nimi on Jesse Rousu, mä oon 19-vuotias opiskelija, oon ainakin Oulussa nuorin kuntavaaliehdokas, en ole ihan varma, että onko nuorin näissä aluevaaleissa. Nuoresta iästä huolimatta mulla on jo jonkun verran kosketusta itse asiassa tuonne Pohteelle, että toimin tuolla Pohteen nuorisovaltuustossa ja toimin siellä tulevaisuuslautakunnan edustajana, eli on nyt about vuoden päivät ollut siellä tulevaisuuslautakunnassa. Mä oon lähtenyt näihin vaaleihin ehdolle, koska mua etenkin huolettaa mielenterveyspalveluiden tilanne ja se tilanne, että mikä etenkin nuorilla siellä on. Joulukuussa ainakin oli yli 300 nuorta jonottamassa mielenterveyspalveluihin ja omalla toiminnallani haluaisin ehkä lievittää tätä tilannetta, jos mut sitten valitaan sinne aluevaltuustoon. Hyvää iltaa kaikille. Minä olen Vuokko Kangas, semmoinen mummo tuolta Oulun Salosta. Eli mä oon eläkkeellä oleva opettaja.
on sekä matematiikan opettaja että luokanopettaja, joita hommia mä oon tehnyt sen oman perheen kasvattamisen lisäksi. Aikanaan nuorena olin parikymmentä vuotta Oulunsalon kunnan luottamustehtävissä valtuustossa, sosiaalilautakunnassa ja hallituksessa. Ja sitten on myös järjestötehtävissä ollut sitä ennen keskustapuolueessa. Lähdin näihin vaaleihin sen takia, koska keskusta on paljon mainettaan parempi puolue ja mä haluaisin sen kaikille muillekin tuoda esiin. Ervastin Tapani Muhokselta. Ikä on 33 vuotta ja siihen ikään jo kerinnyt semmoisen 13 vuotta olla ambulanssissa töissä. Lisäksi työkokemusta on hätäkeskuksesta ja sitten myöskin sama 13 vuotta palokunnasta. Ja mä lähdin nyt ehdolle näihinkin aluevaaleihin, koska olen päässyt ensinnäkin kunnallispolitiikassa nyt ensimmäisellä valtuustokaudella tutustumaan vähän tähän päätöksentekoon ja siihen sisään ja saanut siellä sitten myöskin rohkeutta nostaa epäkohtia esille, pitää puheenvuoroja, tehdä esityksiä, tämmöisiä, mitä siihen päätöksentekoon kuuluu. Ja sitten myöskin pitkä kokemus jo sote-alan, mä voin sanoa ihan suoraan, että näköala paikalta. Hammashoitoa lukuun ottamatta me tavataan lähes joka vuorossa, joka puolelta sotea ihmisiä, työntekijöitä, vanhuksia, lapsia, nuoria, mielenterveyspotilaita. Eli koko repertuaari. Sen mä muistan aina sanoa, että hammashoidon kanssa me ei olla tekemisissä, mutta kaikki muu oikeastaan on niin kuin joka vuorossa melko lailla. Niin mä näen, että mulla on aika hyvä tatsi siitä, mitä työntekijöille kuuluu tuolla vanhusten talossa tai terveysasemalla ja mitä kollegoille kuuluu ambulanssissa ja mitkä siellä puhuttaa, mutta myöskin sitten ne potilaiden ajatukset ja ongelmat ja pullonkaulat ja sitten taas toisaalta, että mitkä siellä on hyvin. Mutta ehkä näistä kerron vielä myöhemmin lisää. No niin, hyvää iltaa kaikille. Elias Tornberg, 23-vuotias kauppatieteen kandi ja taloustieteen opiskelija Oulun Välivainiolta. Olen kotoisin tuolta Raahesta, jossa on toiminut tässä kuluneella kaudella kaupunginvaltuutettuna ja kaupunginhallituksen jäsenenä. Ja olen myöskin pohtinut tilannetta seurannut vara-alueen valtuutettuna nyt tässä tämän edellisen kauden. Hyvä. Kiitos esittelyistä, ehdokkaat. Ja nyt ryhdytään paneeliin ja aivan aluksi, koska meitä on näin monta, niin käydään läpi pelisäännöt. Ja ensimmäinen pelisääntö on se, että kaikki ei saa vastata kaikkiin kysymyksiin. Eli minä kerron aina etukäteen, ketkä vastaa kysymykseen. Ja nyt meitä on siis 3 tai 4 vastaajaa per kysymys. Ja aika on minuutti, eikä yhtään yli. Ja tuolla meillä on Aleksi etupenkissä, hän on kellokalle, ja kun Aleksi nostaa lapun, niin siihen loppuu puhe. Jokaiseen kysymykseen vastaa siis 3 tai 4 ehdokasta, mutta sitten on lisäksi myös näiden vastausten jälkeen 1 tai 2 mahdollisuutta kommenttipuheenvuoroon, joka taas on 30 sekuntia maksimissaan. Ja Aleksi näyttää kelloa. Ja tämän lisäksi tätä kommenttipuheenvuoroa voi sitten pyytää kättä nostamalla ja sitten myönnän niitä 1 tai 2 per kysymys. Lisäksi on vielä kyllä kautta ei-kysymyksiä, muutama, ja niihin sitten vastataan sillä tavalla, kun sitten sanon. Onko säännöt selkeät? Hienoa. Lähdetään liikkeelle. Ensimmäinen kysymys. Mikä on mielestäsi tärkein asia, johon Pohjois-Pohjanmaan hyvinvointialueella pitäisi panostaa tulevalla kaudella? Ja tähän kysymykseen minuutin mittaiset vastaukset antaa Partanen, Lepistö ja Ervasti. Olkaa hyvät. Kiitoksia. Mä koitan puhua sellainen reippaasti, eli peruspalvelut, lähipalvelut. Mulla on tästä henkilökohtaista kokemusta, olen tässä Oulujokin varressa ollut ensihoidossa nyt töissä viimeiset 50 vuotta. Niin esimerkki Vaalasta, sieltä vietiin lähipalvelut. Tämä tarkoittaa sitä, että Vaalan keskustastakin tulee lähimmälle terveysasemalle 30 kilometriä matkaa, syrjäkyliltä jopa 50 kilometriä matkaa. No, lähdepä 50 kilometrin päähän näyttämään pikkuvaivaa. Mutta odotapa pikkuvaivan kanssa viikko tai 2. No sen jälkeen soitetaan 112. Ensihoitaja Ervasti menee sinne paikalle, että no mikäs täällä on hätänä.
No, mulla on tuo selkä kipiä, mutta nyt mä en pääse enää liikkeelle. No, ei muuta kuin otetaan ambulanssi kyytiin. Kello onkin jo kello 16, niin ajetaanpa Oussin päivystykseen. Lähipalvelut. Se, että se pitää olla ihmisillä semmoisessa paikassa, että ne kehtaa lähteä sinne näyttämään myöskin sitä pikkuvaivaa, ja ne pitää olla saatavilla ne palvelut. Sama koskee pikkulapsia. No, en minä nyt päiväsaikaa oikein pääse, kun olen töissä ja lapsi on kipeänä, niin loppukaa aika. Kiitoksia. Aivan ehdottomasti ne peruspalvelut. Eli jos me pystytään antamaan tuki ja apu siinä vaiheessa, olipa ihminen minkä ikäinen vain, niin annetaan apu ja tuki silloin, kun se tarve on vielä pieni. Se kustannus on aina kalliimpi sitten myöhemmin. Ja erityinen huomio, kuten tuossa tuli esiin, niin ikäihmisiin nyt liian moni elää yksin, eikä oikeasti pärjää siellä kotona. Kotona on hyvä asua niin kauan kuin siellä pärjää, mutta kun se käy hankalaksi, niin se on myös kaikille läheisille vaikea tilanne. Ja lapsiperheiden pärjääminen ja vanhempien jaksaminen kotona on toinen erityisen tärkeä aihe. Ja se, mitä keinoja me keksitään siihen, että asenne tavallaan, että vanhempiin luotetaan ja tulevaisuuteen luotetaan niin, että vielä tähän maahan saadaan syntymään lapsia. Visainen kysymys. Lähijärkiä lähipalveluihin. Sitä teemaa on lukenut tässä muutaman kerran. Lähipalvelut, silloin kun palvelutarve tulee, niin sitä palvelua tulee myös saada. Se, että äsken Markuksen alustuksessa kuultiin hyvä esimerkki tästä mummorallista esimerkiksi. Vanhusten palvelut, ettei se vanhus joudu eri paikkakunnalle esimerkiksi loppuaikaa elämään. Omaisille, läheisille älyttömän raskas ja jopa järjettömiä vaihtoehtoja on niissä tullut esille. Yhteistyö, jota tulee myös päättäjien ja päätöselimien kanssa tehdä. Se päätös, jota sillä tehdään, ne päätökset tehdään yhteistyössä ja se niihin päätöksiin vaikuttaa. Tietojärjestelmien yhteensopivuus pitää olla tulevalle kaudella aivan aukoton. Kaikilla pitää toimia samat järjestelmät. Kiitos vastauksista. Onko kommenttipuheenvuoro halukkuutta? Niinikoski. Erittäin hyviä kommentteja ja vastauksia oli tuossa. Yksi keskeinen asia, mihin pitää satsata, on se hoidon jatkuvuuden koko polku ihan perustason ja erikoistason osalta. Ja toinen on kyllä se osaajien saatavuus. Eli jos ei meillä ole tekijöitä, meillä ei onnistu nämä mitkään suunnitelmat. Näppä. Kiitoksia. Minä vielä täydentäisin näitä aikaisempien puheenvuorojen esittäjiä se, että me puhutaan hyvin paljon terveyskeskeisesti, mutta meillä pitää myös vahvistaa perustason sosiaali- ja terveyspalveluita. Se on se oleellinen, koska sotehan on tämmöinen ekosysteemi, että joka tarvitsee paljon terveyspalveluita, niin semmoinen henkilö voi tarvita myös sosiaalipalveluita. Eli myös siellä se so ja te pitää olla niin toiminnassa ja tämä peruspalvelu. Hyvä. No niin, Kello-Kalle tekee hyvää työtä ja ehdokkaat myös. Mennään seuraavaan kysymykseen. Eli sote-talous on erittäin suuri haaste paitsi valtiolle myös hyvinvointialueelle itselleen. Ja kysymys siis kuuluu, miten pidetään talous kunnossa? Ja tästä minuutin mittaiset vastaukset antaa Näppä, Niinikoski ja Kangas. Kiitos. Pohteen talous pidetään kunnossa sillä rahalla, mitä me saadaan valtiolta. Ja oleellista on se, että edelleen perustason sosiaali- ja terveyspalveluiden vahvistaminen ja paremmin toimiminen, niin sitä kautta me saadaan vähennettyä näitä raskaita sosiaali- ja erikoissairaanhoidon palveluja. Sillä tavalla me pidetään se kunnossa. Yhdessä tehden on aina mahdollisuus onnistua siinä. Ja se tarkoittaa sitä, että päättäjät ja henkilökunta kokonaisuudessaan sitoutuu siihen, että me järjestetään sillä saadulla
rahoituksella. Se mittakaava on aivan niin kuin, se on välillä vaikea ymmärtää. Jos vaikka otan vertailun, meillä on maakuntaliitto täällä, joka toimii koko alueella, samalla alueella. Sen budjetti on 5,5 miljoonaa. Pohteen budjetti on 2,2 miljardia, eli 400 kertaa enemmän kuin se maakuntaliiton budjetti. Niin siinä niin se tuntuu isolta rahalta, mutta että meidän täytyy jokaisessa kohdassa vastuullisesti katsoa sitä kokonaisuutta. Ja sillä yhteistyöllä eri toimijoiden, niin sosiaali-, terveys- kuin pelastustoimenkin näkökulmasta, vain sillä tavalla me onnistutaan. Meillä on todella vastuullisia henkilökunnan jäseniä, mutta että me tarvitaan vielä enemmän semmoista yhteistä keskustelua siitä, että miten me onnistumme tässä asiassa. No niin, olen tosiaan aivan tuntematon tälle alalle sikäli, että mä en ole ollut vielä tässä aluevaltuustossa toisin kuin Annikki ja Eija-Riitta, jotka tosi ansiokkaasti tähän jo vastasi, mutta minä olen sitä mieltä, että me voidaan kyllä juurikin tuolla yhteistyöllä sekä myös näiden eri järjestöiden ja muiden toimijoiden kanssa saada aikaan semmoinen hyvän kierre, että tämä kustannustehokkuus tulee toteutumaan. Ja esimerkiksi monia semmoisia asioita, mitä ei tule ajatelleeksi, että kotona tapahtuva hoitohan on ihan murto-osan siitä hinnasta, mitä maksaa laitoshoito. Ja lisäksi myös niin lasten ja lapsiperheiden sellaisen ennaltaehkäisevään tukemiseen, kun laitetaan rahaa, niin myös näitä mielenterveyspalveluita voidaan ennaltaehkäistä mun mielestä tosi paljon. Ja kaikkien siis sekä koulujen että kaikkien näiden vapaaehtoisjärjestöjen ja muiden kanssa yhteistyöllä myös näitä ratkaisuja on pakko löytää. Joka ikinen kivi on käännettävä ja jokaisen paikkakunnan ne vapaat. No niin. Kiitos. Ja täällä oli kommenttihalukkuutta. Annulla ainakin oli ilmeisesti. Oliko siellä? No niin, otetaan siitä Anna-Kaisa matkalta. Joo. Kommentoi vaan. No niin, otetaanpa nyt Jesse tässä välissä ja sitten Anna. No joo, semmoinen yksi asia, minkä mä haluaisin tähän lisää, miten pidetään taloudesta huolta, niin pitää tehdä kestäviä päätöksiä. Ei voida tehdä semmoisia päätöksiä, jotka toimii huomenna hyvällä tuurilla vielä vuodenkin päästä. Mun mielestä se on jokaisen poliitikon supervoima, jos osataan tarkastella asioita myös pitkällä aikavälillä. Tehdä semmoisia päätöksiä, jotka toimii 10 vuoden päästä. Mun mielestä nämä on niitä talouden niin kuin, ihan, siis, apua mikä sana on? Kulmakiviä. Talouden kulmakiviä, että me pidetään taloudesta hyvää huolta. No, mäpä sanon kommentiksi tähän vielä sen, että tavallaan kaikki se työ, mitä me pystytään terveyden edistämisen eteen tekemään, niin se on ratkaisevassa asemassa siihen, että meidän kalliit sairaanhoidon kulut pysyisi aisoissa ja toisaalta se on myöskin inhimillinen säästö. Tässä on hyvä jatkaa näiden hyvien puheenvuorojen jälkeen vielä. Painotan sitä, että kaikki kivet on käännettävä. Eli kaikki, aivan kuin osallistuvat nyt näihin talouden talkoisiin ja yli puolueen rajojen. Ja ajattelen, että myös valtuustotyöskentelyssä ei se oma puolueen ehkä myöskään hyvin vahva näkemys saa olla esteenä sille, että etteikö voitaisiin tehdä yli puolueen rajojen yhteistyötä silloin, kun on tärkeistä asioista kysymys. Ja tässä... No niin, kiitos. Vie vaan mikrofoni kellokalle. On tehtäväiset tasalla. Kyllä. No niin, nyt otetaan tämän tentin ensimmäinen kyllä-ei-kysymys. Ja nyt onkin jännittävää nähdä, mitä ehdokkaat vastaa. Eli siis kuunnelkaahan tarkkaan. Jos olet sitä mieltä, että vastaus on kyllä, nosta käsi. Ja sitten jos ei, niin älä nosta. Pitäisikö hyvinvointialueiden saada verotusoikeus? Ei voi sanoa puoleen väliin, se on kyllä tai ei. Ja näyttää siltä, että meillä on erittäin yksimielinen raati, ei verotusoikeudelle.
mennään eteenpäin. Kaikki on samaa mieltä, joten niin, no haluatko Aija-Riitta sanoa 10 sekuntia? Se toisi niin ison epätasa-arvon hyvinvointialueiden välille, jos se pitäisi rahoittaa sillä verotusrahoituksella, mikä siltä alueelta saadaan. Vaikka Pohde versus Uudenmaan eri alueet. Siinä oli nyökyttelyä rivissä, eli oletan, että monet ehdokkaat ovat samaa mieltä. Siirrytään seuraavaan kysymykseen. Miten varmistetaan, että palvelut pysyvät myös pienemmissä kunnissa ja isojen kuntien osissa, esimerkiksi Oulun Salossa? Ja tähän kysymykseen meille vastauksen antaa Thornberg, Rousu, Partanen ja Haho. Olkaapa hyvät. Joo, tuossa keskiviikkona juuri olimme Annelin kanssa Vaalassa ja siellä oli tosiaan se huoli, että peruspalvelut ovat ajettu alas ja ehkä lähimmät palvelut saadaan sieltä Utajärveltä ja se kovasti keskustelutti näitä vaalalaisia. Ja tässä todellakin pitää nyt monenlaisia luovia ratkaisuja ottaa käyttöön ja ajattelen näin, että yhteistyössä esimerkiksi kunnan kanssa voidaan pystyä järjestämään paljon sellaisia, kuten ennaltaehkäiseviä palveluja ja eri järjestöjen kanssa, myös yhteisöjen kanssa, niin nämä voisivat olla sellaisia ratkaisuja, joita voidaan siellä kunnassa siis hyvinvointialueen eri kolkissa ruveta kehittämään. Ja nämä tuo sitten myös aivan kuin niitä palveluja lähelle ihmisiä, mutta sitten myös säästöjäkin. Yksi keino on tämä. Hoitoketjuista on puhuttu jo edelläkin ja se hoitoketjujen kuntoon saaminen, se on varmasti yksi se ennen muuta taloudellinen hyöty, mutta se, että joka kylällä, keskustan tavoitehan oli jo aikanaan, että joka kunnassa jonkunlainen sote-piste säilyy sote-uudistuksen myötä. Se, että niitä on jouduttu jo sulkemaan, johtuu myös taloudesta, mutta että se olisi jollain tavalla, onko se neuvolan tasoinen hoitajan vastaanotto tai vastaava, vaikka se olisi kiertävä tiettyinä päivinä viikossa, olisi sitä palvelua saatavilla. Se on täysin mahdollista järjestää. Pahoittelut. Saanko tuon kysymyksen vielä uudelleen? Totta kai. Eli kysymys on näin. Miten varmistetaan, että palvelut pysyvät myös pienemmissä kunnissa ja suurten kuntien reuna-alueilla? No tuo on hyvä kysymys. Voin rehellisesti sanoa, että mulla ei tähän niin paljon ajatuksia synny, kun olen itse täältä Oulusta, niin en ole ehkä pureskellut tällaisia asioita, mutta kyllä mun mielestä niin yksi sellainen asia, mitä ainakin kannattaa tarkastella, on se, että pitäisikö joissain niin pienemmissä kunnissa panostaa enemmän sille liikkuviin palveluihin. Ne voi olla esim. Just hammashoito, voisi esim. Niin liikkuvina palveluina, neuvolakäynnit ja nämä, niin ehkä tarkastelisin sitä, että missä niitä voidaan hyödyntää, jos ei siellä sitten välttämättä tarvitse sitä joka vuorokautista terveyskeskusta. Joo, keskustahan kyllä pitää myös pienempien paikkojen puolta. Ja kyllä me ennen kaikkea tarvitaan poliittista tahtoa. Keskusta kyllä ajaa näitä syrjäseutujen asiaa, mutta meidän pitää myös vakuuttaa muut politiikassa toimivat, että se on oikeasti järkevää, että palvelut saa sieltä läheltä. Ja yksi sellainen asia, mitä keskusta on myöskin ajanut, on, että nämä kuljetuskustannukset tulisi näkyviksi. Sillä me saadaan vielä enemmän perusteluita sille, että ne palvelut olisi todellakin kustannustehokkaampaa järjestää sillä tavalla, että pääsee nopeasti hoitoon ja ei tarvita sitten niin paljon erikoissairaanhoitoa. No niin, kiitos. Meillä syntyy tässä nyt valtavan monta kommenttipuheenvuoropyyntöä.
mutta kun minä olen sanonut, että korkeintaan 2 ja nopeimmat syövät hitaat, niin tehdään nyt tähän kuitenkin semmoinen, että otetaan tuosta Näppä, joka pyysi ihan ensiksi, ja sitten otetaan Lepistö, joka pyysi toisena, ja sitten me mennään eteenpäin. Eli Näppä ja sitten Lepistö, kommenttipuheenvuoro. Joo, kiitos puheenjohtaja. Kyllä täytyy nyt todeta, että keskusta aluehallitusryhmä ja myös aluevaltuustoryhmä on voimakkaasti ajanut, että jokaisessa kunnassa on sosiaali- ja terveyspalveluita saatavilla. Siellä välttämättä ei siinä kunnassa ole jotakin sote-asemaa tai terveyskeskusta, mutta siitä kunnasta löytyy lastenneuvola, äitiysneuvola, kouluterveydenhuolto, kotihoidon toimisto. Esimerkiksi siellä kotihoidon toimistossa tai siellä koululla, niin siellä voi olla, ja jokaisessa kunnassa on sairaanhoitajan vastaanotto, sairaanhoitajan palveluita, ja tästä keskusta on pitänyt huolta. Kiitos. Ajattelisin myöskin näin, että kunkin alueen niin kuin erityispiirteet huomioiden järjestettäisiin edes ne palvelut, joille suurin kysyntä sillä alueella on. Ja sitten säästöä ajattelisin ja kannattavuutta syntyy just siitä, kun ihmiset hakkeutuu siihen perusterveydenhuoltoon, kun se on siinä lähellä, eikä säästä sitä vaivaa niin kauan, että se on sitten jo paha vaiva ja vaatii kalliit hoidot. Hyvä, kiitoksia. Sitten otetaan taas 2 kyllä, ei kysymystä. Kuunnelkaa tarkkaan. Eli jälleen kyllä, nostatte käden ja ei, pidätte käden alhaalla. Pitäisikö digitaalisia palveluita lisätä sosiaali- ja terveyspalveluissa, kyllä vai ei? Meillähän on sangen yksimielinen kaarti. Me ollaan samasta puolueesta. Näyttää siltä. Lisää siis tarvitaan, siitä ollaan yksimielisiä. No sitten toinen kyllä ei kysymys. Pitäisikö yksityisiä palveluntarjoajia käyttää enemmän pohteilla? Joukko hajaantuu. Ja tässä, haluatko joku kommentoida? Ei Riitta, on ainakin aktiivinen. Mä kuuntelisin sun kysymyksen, että painosanalla enemmän. Me käytetään jo nyt, ja se on, monituottajamalli on erittäin tärkeä jatkossakin, mutta meillä on ollut sellaisia palveluja, missä on niin kuin, vähän niin kuin mennyt toiseen äärilaitaan. Eli ei ole sitä julkista palvelua ollenkaan, vaan se on lähes kokonaan yksityiselle. Niin sieltä meidän pitää niin kuin saada poispäin. Mutta käytetään molempia, mutta tässä ei kerkeä se 30 sekunnissa sanoa tarkemmasti. Vuokko. Joo, justiin näiden yksityisten puolella on niin hankala sitä kustannuksia hallita samalla lailla, niin tavoite olisi julkisia palveluja, mutta jos niitä ei ole saatavilla, niin totta kai käytetään yksityisiä. Juuri näin. Mennään eteenpäin. Kuka siellä? Nyt, pahoittelut, mutta nyt edustajat on, tai ehdokkaat on nyt äänessä ja yleisö seuraa. Kiitos. Eli seuraava kysymys meillä kuuluu näin. Ja tämä on taas tämmöinen, johon vastataan minuutin puheenvuoro. Eli miten varmistetaan hoitajien ja lääkärien saatavuus Pohjois-Pohjanmaalla? Ja tähän meille vastaukset antaa Niinikoski, Kangas, Turnberg ja Ervasti. Olkaapas hyvät. Joo, no varmaan tärkeä on se, että kun nyt on tehty todella suuri uudistus, että semmoisesta jatkuvan uudistumisen tilasta tavallaan päästä semmoiseen pikkusen tasaisempaan tilanteeseen, että ei jatkuvasti tilanteet muutu ja voidaan katsoa pikkusen varmemmin tulevaisuuteen, niin mä luulisin, että tämä voisi jonkun verran auttaa. Työolot kuntoon hoitajille, se arvostus, mikä heille kuuluu, ja sitten ne hoitajat, jotka vielä jaksavat käydä töissä, niin ei imetä heistä niitä viimeisiä mehuja. Tarkoitan tällä sitä, että on tällä hetkellä kaikki mahdolliset rekrytointikiellot ja muut päällä,
niin se, että jotka sinne jaksaa vielä vaivautua töihin, puhun esimerkiksi vuodeosastoista tämmöisistä, niin he joutuvat tekemään niidenkin työt, jotka eivät ole töissä. Eli se työntekijöiden riittävyys lähtee siitä, että ne työntekijät pysyy töissä. Lähdetään siitä liikkeelle, että olemassa olevista pidetään kiinni, pidetään heistä huolta ja sen jälkeen sitten ruvetaan miettimään, että miten me saadaan lisää. Se pitää saada se ulko-ovi ensin kiinni, että ei käy niin, että me kokeneet hyvät työntekijät ajetaan pihalle ja sen jälkeen toisesta ovesta otetaan kokematonta tai kenties ulkomailta tulevaa vähän huonommalla kielitaidolla olevaa tilalla. Aivan totta. Nämä työolot on sellainen asia, millä varmasti pystyy niin paremminkin, vielä enemmän houkuttelemaan kuin rahalla. Ja sitten juuri se, että siellä on niin tämä liikkuvuus, esimerkiksi sinä otit esille nämä tämmöiset kontit ja sitten myös semmoinen, että tämä hoidon jatkuvuus, että jos siellä joka kylällä olisi vaikka semmoinen terveyssisar tai joku, joka sitten pystyisi niin tämän uuden teknologian avulla niin etävastaanottoon ottamaan vaikka ja tekoälyn avulla yhteyden juuri sopivaan erikoislääkärin tai lääkärin, joka olisi sillä hetkellä vapaana. Ja kaikkia tämmöisiä ratkaisuja pitäisi keksiä, että se tuntuisi se työ mielekkäältä. Ja sittenhän keskustan idea on muutenkin kehittää näiden maaseutujen elinvoimaa, että kun lapsiperheillä on hyvät olot, niin se aikaan saa semmoisen hyvän kierteen, että sinne myös tulee sitten, vai kummin päin se on, mutta joka tapauksessa, että pyritään sekä yrityksiä houkuttelemaan, että lapsiperheitä, että muita, että maaseudullakin olisi sellainen elinvoimainen, houkutteleva ympäristö. Pohteella on noin 18 000 työntekijää, heistä hoitajia, hoitohenkilöstöä noin 11 000 ja lääkäreitä noin 1700. Henkilökunnasta, vaikka kaikki haluaisikin olla töissä, niin eläkekin tulee. Seuraavien 5 vuoden aikana noin 400 työntekijää per vuosi eläköityy. Eli tämä on oikeasti iso kysymys. Yhteistyöllä koulutusorganisaatioiden ja tutkimuslaitosten kanssa ja se, että meillä on maailman älykkäin sairaala, Ous-sairaala, sen niin sitä koulutuspotentiaalia täytyy edelleen tukea. Samoin tehdä hyvää yhteistyötä toisen asteen ja ammattikorkeakoulun kanssa myöskin sen koulutuksen ja harjoittelupaikkojen ja niiden osalta. Ja sitten tässä niin tämän perusterveydenhuollon osalta me on puhuttu tämmöisen sote-keskus, niin sosiaalityön ja terveydenhuollon edistämisessä, niin osaajien saamisessa tämmöisen sote-keskuksen, opetussote-keskuksen järjestämisestä. Ja siinä haaste on se, että me saataisiin sitä myöskin koko maakunnan alueelle tehdyksi. Toinen asia on sitten se, että työterveyshuollosta pidetään huolta ja rekrytoinneista. Kiitos. Oliko jollakin? Ja onko kenellä oli vastaukset? nyt varsinaiset puheenvuorot päättyivät, mutta onko Annulla kommenttihalukkuutta? Lyhyt kommentti. Työntekijöiden hyvinvoinnista huolehtiminen, yksi osaamisen ylläpitäminen sekä vahvistaminen, tiimityöskentelymalli. Tämä on erittäin hyvä todettu esimerkiksi työhyvinvoinnin, työn arvostavuutta lisätä. Erilaisia tekijöitä on, joihin me voidaan vaikuttaa siihen, että työnveto ja pitovoima pysyy. Kiitos. Ja Anna-Kaisa pääsee kohta ääneen, nimittäin seuraava kysymys liittyy tähän edelliseen teemaan. Kysymys kuuluu siis näin. Miten hyvinvointialue voi houkutella lisää sote-alan työntekijöitä Pohjois-Pohjanmaalle? Ja tähän vastausvuoroon pääsevät Rousu, Partanen ja Lepistö. Olkaapas hyvät. Hyvällä palkalla. Se varmaan houkuttelisi eniten, mutta se työn sisältö, riittävä työkyvyn huolehtiminen, eli työterveyshuoltoa äsken jo viitattiin. Se työkuorma on se, joka uuvuttaa ja ajaa tällä hetkellä väkiä muille aloille kuin hoiva-alalle. Siinä on tekemisen paikka myös koulutuksella ja sille työorganisoinnilla. No niin. Joo, mitä ajattelin tuohon äskeisenkin, olisin kommentoinut, että kyllä lähtökohtana niin kuin tulee olla se, että meillä on hyvä työhyvinvointi siellä työpaikalla, olipa se hoitaja tai lääkäri.
Ja yksi merkityksellinen tekijä siinä hyvissä työolosuhteissa on hyvä johtaminen ja miten me saadaan siellä työpaikalla se homma toimimaan. Ja inhimilliset työolosuhteet, niin se edesauttaa sitä, että jaksetaan siellä töissä. Omalääkärimalli voi olla omalta osaltaan myöskin sitouttamassa lääkäreitä siihen, kun se asiakaskunta on tietyllä lailla jotenkin rajattu. Ja yksi vielä, vuokratyövoiman käytön jollakin lailla hillintä. Se päävastuun kantaa kuitenkin ne vakituiset ja palkkaus on sitten kuitenkin vuokratyöntekijöiden puolella. No niin, tässä tulikin nyt hyviä puheenvuoroja. Ja ehkä mä nyt itse lähtisin tarkastelemaan semmoisesta, että kuunnellaan sitä hoitohenkilökuntaa, kuunnellaan hoitajia, kuunnellaan lääkäreitä, kuunnellaan niitä heidän kokemuksia siitä esimerkiksi, että miten näitä palveluita voidaan parantaa. Yksi toinen asia, joka ehkä sitten tippuu enemmän kuntien niskaan, niin pidetään huolta siitä, että Pohteen alueella on niitä houkuttelevia kuntia, että tänne halutaan tulla töihin. Että nämä kunnat on semmoisia paikkoja, missä ihmisille tarjotaan elämyksiä, missä on kouluja. No, sanoisin nämä 2 asiaa. Kiitos. Ja Niinikoski ja Näppä, kommenttipuheenvuorot. Kysymys oli, että miten houkutellaan lisää työntekijöitä. Kyllä. Mä haluaisin nostaa pelastuslaitoksen tässä vielä esille, koska siellä on myöskin sama pula monesti henkilöistä. Ja siinä yksi asia on se, että me saataisiin tänne myöskin yhteistyössä Kuopion pelastusopiston kanssa koulutusta tänne alueelle. Ja että me edistettäisiin vapaapalokuntatoimintaa, sopimuspalokuntalaisia tarvitaan. Ilman heitä meidän pelastuslaitos ja turvallisuus sitä kautta ei toimi. Hyvin lyhyesti, että saadaan houkuteltua sosiaali- ja terveydenhuollon ammattihenkilöitä Pohteen palvelukseen, niin on työyksikön vetovoima. Ja vetovoimaan vaikuttaa erittäin suuresti, minkälaista on esihenkilötyö, johtaminen ja tämmöinen valmentava ja osallistava johtaminen, niin tuommoisessa asiantuntijaorganisaatiossa niin se kantaa pitkälle. Kiitos. Kiitos. No niin, ääni ehkä kuuluu, jos ei mikrofonin kautta, niin muuten. Otetaan tähän väliin yksi kyllä-ei-kysymys, samalla periaatteella kuin äsken. Ja kysymys kuuluu, ehkä viitaten myös tuohon Tapani Töllin puheenvuoroon, että pitäisikö hyvinvointialueiden hallintoa keventää? Ja kyllä taikka ei. Kyllä oli siis käsi pystyyn ja ei on sitten, että käsi jää sinne alas. No. Se on ihan tästä No niin, otetaanpa, tässä tulee aika monta kommenttipyyntöä, mutta otetaan sieltä Elias otetaan ja sitten otetaan Tapani. Eli Turnberg ja Ervasti kommentti tähän kysymykseen. Anna mikrofoni ensin. Tämä ei toimi. Se ei toimi. Tämä ei toimi. Tämä toimi. Okei. Ja mä otin toimivan teiltä pois. Yksi. Joo, se toimii. Joo. Joo, mielenkiintoinen kysymys. Kyllä tavoitetila pitää olla se, että hallintokin tehostetaan ja tehdään asioita fiksummin, mutta ei pidä kuitenkaan semmoisia tyhmiä ratkaisuja lähteä, että koko homma sitten kaatuu ja kustannukset tulee toisessa kohtaa vastaan. Mutta kyllä se tavoite pitää olla, että sieltäkin tehostetaan ja asiat toimii fiksummin. Joo, tuolta palokunnan sisältä, kun sitä ensihoidosta ja sammutusmiehen roolista kattelee, niin kyllä siellä kuulkaas on semmoista pikkupäällikköä, jotka välillä itsekin miettii, että mikähän tuon rooli on. Että heillä on nimellisesti jotakin apulaispalopäällikön virkaa tai jotakin muuta, mutta viereisessä toimistossa on palopäällikkö ja sitten ovat tekevinnään siellä töitä ja pyörivät ympyrää ja kertovat huonoja vitsejä. Että
Tämmöinen kokemus mulla on näin niin kuin läheltä katsottuna pelastuslaitosta, että on varaa kiristää. Nyt on. Mennään seuraavaan kysymykseen. Puhutaan hiukan turvallisuudesta ja pelastustoimesta. Ja kysymys kuuluu näin. Mitä keinoja käyttäisit, jotta pelastustoimi ja ensihoito toimivat tehokkaasti koko Pohjois-Pohjanmaalla? Ja tähän minuutin vastaukset meille antaa Ervasti, Näppä ja Haho. Olkaapa hyvät. Kuka aloittaa? Taas tässä ihan samantyyppinen lähtökohta, että talkoisiin osallistuu kaikki. Ja mä ajattelisin näin, että väestön turvallisuus ja pelastustoimen tietoisuutta, myös resilienssiä tulisi vahvistaa. Ja he osaltansa voisivat myös tuoda sitä vahvaa, aivan niin kuin reagointiosaamista näihin erilaisiin uhkatilanteisiin ja riskitilanteisiin. Eli tavallaan niin se väestöpohja ottaisi myös kantaa siihen ja tavallaan osallistuisi aktiivisemmin myös tähän pelastustoimen, aivan niin kuin tähän toiminnan kehittämiseen ja juuri vaikka tällä vapaaehtoispalokunnan, sopimuspalokunnan toiminnalla myös. Toki tässäkin yhteistyö kunnan kanssa ja juuri tämä kolmannen sektorin kanssa voisi ehkä toimia myös, mutta muuta en tässä tilanteessa kyllä osaa tiukkaan kysymykseen vastata. Vielä sen verran, että toistatko, eli pelastustoimi ja ensihoito toimisi tehokkaammin, oliko se sen kyssäri? Kyllä, koko Pohjois-Pohjanmaalla. Koko Pohjois-Pohjanmaalla. No mä lähden siitä liikkeelle, että pelastustoimeen tällä hetkellä on henkilöstöpulaa ja ajattelisin niin, että olisi järkevää järjestää alueellista pelastajakoulutusta Pohjois-Pohjanmaallakin. Kuopion pelastusopisto sitten, siellä tehtäisiin lähiopetuspäiviä, mutta se pääsääntöisesti tapahtuisi se koulutus niin kuin täällä Pohjois-Pohjanmaan alueella, eli alueellinen pelastajakoulutus pelastustoimeen. Ja ensihoito on taas terveydenhuoltoa, eli ensihoito toimii tehokkaammin, kun perusterveydenhuolto ja peruspalvelut, perussosiaali- ja terveyspalvelut toimii hyvin, niin sillä tavalla saataisiin myös tehoja ja ensihoidon kuormitusta vähemmäksi. Kuka se sitten oli? No niin, tiedättekö, mä kerron teille semmoisen ikävän faktan, että tällä hetkellä Pohteella ollaan sopimuspalokuntia ajamassa yksinkertaisesti niin kuin alas. Iistä on vuoden vaihteen jälkeen lopettanut 6 sopimuspalokuntalaista toiminnan. Tämä johtuu siitä, että koko ajan vaan lisätään vakinaisen palokunnan roolia. Mä kerron esimerkin. Muhoksella tämä vakinaiset miehet käyvät Vaalassa ja Utajärvellä päivittäin hoitamassa tehtäviä, paloasemalla huolehtimassa. Muhokselle tulee kiireetön palokunnan tehtävä, niin sinne ajaa Oulusta vakinainen yksikkö hoitamaan sen kiireettömän tehtävän. Mihin tämä johtaa? No siihen, että Muhoksella on ollut tämän alkuvuoden aikana meillä sivutoimisilla 2 hälytystehtävää. No miksi nämä sivutoimiset palokuntalaiset osallistuu toimintaan? Sen takia, että ne saa käydä viikkoharjoituksissa, he saa suorittaa fyysiset toimintakykytestit, mitkä ei ole muuten ihan helpot enää, kun alkaa olla yli 40 vuotta ikää. Ja sitten velvoitetaan tekemään testit, käymään harjoituksissa, kaikkea muuta. Miksi ne tulee nimeksi listalle, kun ei ole niitä hälytyksiä, minkä takia niitä asioita hoidetaan? Tällä hetkellä sivutoimisen palokunnan tilanne on erittäin surkea Pohteella alueella. Sanoo kuka mitä tahansa. Kiitos ja sitten kommenttipuheenvuorot Niinikoski ja Partanen. Meillä on tällä hetkellä 46 paloasemaa ja 41 toimii sopimuspalokunta. Ja tuo, mitä tuossa äsken sanoit siitä sopimuspalokuntien roolista, niin kaikki nämä sopimuspalokunnat on allekirjoittanut sen uudistetun sopimuksen, mutta kyllä huolta on niin siitä toiminnan jatkuvuudesta. Ja totta kai se mielekkyys tulee siitä, että on tehtäviä. Ehkä painopiste on siirtynyt siihen, että kiireelliset tehtävät on ollut ammattilaisten tekemiä ja sitten sopimuspalokuntalaisia on ollut vähemmän sitten niissä. Mutta se on osalla paikkakunnista johtunut ihan siitä
sopimuspalokuntalaisten saatavuudesta myöskin. Yksi erittäin hyvä esimerkki vapaapalokuntatoiminta ylipäänsä. Se täydentää meidän pelastuspalvelua, mutta se myös tuo sitä lisää tehoa. Jos on puolivakinainen paikallisista vapaaehtoisista perustuva VPK kylällä, helpottaa ensivastetta, helpottaa hälytyksiin lähtöä. Siitä tulee se teho ja laadun parannus. Kiitos. Sitten vaihdetaan vähän aihetta. Puhutaan seuraavaksi nuorista ja hyvinvoinnista. Niin kuin tiedetään, niin nuorten pahoinvointi on lisääntynyt merkittävästi ihan koko maassa ja sille pitäisi tehdä jotain. Kysymys, miten nuorten mielenterveyspalveluja tulisi kehittää? Ja tähän meille vastaa Kangas, Thornberg ja Rousu. Olkaapa hyvät. No, kyllähän niitä mielenterveyspalveluita mä lähtisin ihan ensitekijöiksi kehittämään niin, että sinne palkataan lisää sitä osaavaa henkilöstöä. Niin kuin mä tuossa mun avauspuheenvuorossa sanoinkin, niin joulukuussa 2024 oli semmoinen tilanne, että siellä oli alle 23-vuotiaita 313 mielenterveyspalveluiden jonossa, joista noin 30% on odottanut sitä apua jo yli 90 vuorokautta. Kyllähän tämä kertoo siitä, että meillä on Pohteella hyvinkin vaikea tilanne mielenterveyspalveluiden kanssa. Ja mä itse tälleen nuorena tiedän ihan omasta lähipiiristäni, että mulla on yksi kaveri muuttanut pois pääkaupunkiseudulle, jotta hän saa nopeampaa apua mielenterveysongelmiin. Ja kyllä mä sanoisin, että se tärkein keino on, että palkataan lisää sitä henkilöstöä, mutta myös, että panostetaan ennaltaehkäiseviin palveluihin, koska näillä ennaltaehkäisevillä palveluilla voidaan välttää sitä, että ne nuoret sitten, siis kuka vaan, siirtyy sitten sinne raskaiden palveluiden piiriin. Joo, kyllä Jessellä oli tuossa tosi hyviä ajatuksia, että varsinkin tämä, että se on ennaltaehkäiseviin palveluihin mahdollisimman paljon. Mä itse olen nyt semmoista kirjaa tutustunut vähän kuin ahdistunut sukupolvi, en nyt muista kuka sen on kirjoittanut, mutta myös tästä, että kuinka suuri merkitys tällä somella ja kännyköillä ja muilla on näihin nuorten mielenterveys, että kuinka ne tietyt kuplat, mitä siellä syntyy, niin ruokkii semmoista ja ihmisellä on se vertailu ja kertominen näistä, että mä en ole tämän mielenterveysalan asiantuntija, mutta opettajana tiedän, että ennalta voi paljon asioita ehkäistä ja toivoisin, että mitä turvallisempi koti, mitä turvallisempi koulu, mitä enemmän on lapsiperheitä ja nuoria tuetaan ennen kuin näitä syntyy ja annetaan heille kasvurauhaa, niin mä uskon, että myös tähän, kun mulla on se käsitys, että myöskin näiden psykologia ja muiden saatavuudessa on ongelmia. Joo, no kyllähän nämä kasvaneet mielenterveysongelmat pitää ottaa tosissaan. Ja matalalla kynnyksellä pitäisi päästä puuttumaan näihin. Keskusta on esittänyt tämmöistä walk-in-palvelua, että voisi tämmöisillä julkisilla paikoilla, semmoisilla helposti saavutettavilla paikoilla olla tämmöisiä walk-in-palveluita, missä pääsisi sitten matalalla kynnyksellä sitten sais apua niihin ongelmiin ennen kuin ne pääsee kasaantumaan. Niin jotakin tämän tyyppistä mallia pitäisi tällä Pohteen alueellakin miettiä. Kiitos. Ja tässä heräsi nyt useampia pyyntöjä tuohon kommenttipuheenvuoroon. Tehdään nyt niin, että otetaan tähän poikkeuksellisesti 3 nopeinta, eli otetaan Näppä, Haho ja sitten otetaan Niinikoski. Joo, lasten ja nuorten pahoinvoinnin ennaltaehkäisy, eli varhaiskasvatuksen ja perusopetuksen ja ylipäätään kuntien sivistystoimen varhaisen tuen tunnistaminen ja vahvistaminen, se on se. Meille ei riitä mitkään alan ammattilaiset, jos tämän tyyppisiin asioihin ei jo siellä peruskunnassa puututa. Tämä on se oleellinen asia.
vanhemmuuden tuki on yksi niistä keskeisistä ennakoivista asioista. Et turvallinen koti ja turvalliset aikuiset lapsen ja nuoren ympärillä, ja niin, että sitä lasta ei lähetetä jonnekin pois siitä omasta ympäristöstä, vaan että se aikuisten tuki tulee siihen lapsen lähelle. Oliko se tuolle Joo, yhtä lailla samoja ajatuksia, mutta kaksi erityisesti tässä nostaisin. Eli taas tässäkin jokainen on vastuussa siitä, että lähiympäristö voi hyvin. Ja taannoin oli tämä koko kylä kasvattaa, sitä pitäisi taas elvyttää. Toinen on se, että tehdään kolmannen sektorin kanssa reilusti työtä. Siellä tehdään tällä hetkellä erittäin tuloksekasta, kustannustehokasta ja vaikuttavaa työtä. He otetaan mukaan tähän mielenterveysongelmien ratkaisuihin myös. Kiitoksia. Aika rientää. Puhutaan vielä nuorista yhden kysymyksen verran, ennen kuin mennään sitten ihan vihon viimeiseen kysymykseen. Kysymys. Miten ratkaisisitte nuorten ja opiskelijoiden liikkumattomuusongelman? Ja tähän meille minuutin vastaukset antaa Partanen, Lepistö ja Ervasti. Olkaapa hyvät. Hiljattain tuli semmoinen peli kuin Pokemon. Varmaan osalla nuoret on sitä pelanneetkin ja nehän tuolla pitkin katua keräsi kaiken maailman. No, se tuli heti mieleen, että miten saadaan nuoret liikkumaan. Ei ehkä opiskelijapolvi enää välttämättä Pokemonien perässä juokse, mutta ihan selvästi se ei ole pelkästään opiskelijoiden ongelma sen liikkumattomuus. Kyllä se voi tarttua vanhemmillakin. Tietenkin opiskelijoita voi olla myös vanhemmillakin, mutta ihan yhteinen huoli. Kännykät kiinni. Se voisi olla yksi vaihtoehto. Vaikea laji saa ihminen. Sitä saa myös lähtöisesti sisältäpäin se tarve esille, että lähdet liikkeelle, et unohdu sinne somemaailmaan tai virtuaalimaailmaan se kännykän tai pelin ääreen. Rohkaisemaan. Iso merkitys on sillä, että minkälainen malli sieltä kotoa tulee siihen liikkumiseen. Että jos kodeissa on tapana yhdessä liikkua, niin se kannustaa ja totuttaa sitä lasta ja nuortakin siihen, että lähdetään ulos tai sisälle liikkumaan. Ja se on myöskin yksi vahva keino vahvistaa sitä perheiden sisäistä vuorovaikutusta, joka on parantamassa sitä myöskin, mitä olisin halunnut kommentoida tuohon mielenterveysasiaan, että kun se vuorovaikutus niissä kodeissa saadaan lapsiin ja nuoriin muodostettua ja säilytettyä, niin se edesauttaa kyllä sen mielenterveydenkin säilymistä. Nostaisin myöskin kiusaamisen ja yksinäisyyden tässä liittyen myös tähän liikkumiseen, että ei oltaisi niinkään vertailemassa itseänsä toisiin, vaan nautittaisiin ja iloittaisiin sen liikkumisenkin tuomasta hyvästä. Tällä hetkellä ainakin minusta tuntuu, että lapsille kun tarjotaan liikuntaa, niin se on urheiluseuratoimintaa, joka on loppuviimein sitten kilpaurheilua. Tämmöisiä niin kuin NS minun kielellä höntsyvuoroja, eli sinne pääsee kaiken ikäiset, ota maila ja kengät mukaan, mennään pelaa sähäilyä. Tässä aktivoiminen kolmatta sektoria, niin se on yksi semmoinen, mikä on oikeastaan aika iso puute tällä hetkellä, että jos lapsi haluaa johonkin lähteä urheilemaan, niin se pitää liittyä urheiluseuraan, siellä on kausimaksut, tietyt vaatimukset, mitä pitää tehdä, ja sitten et olekaan ihan niin hyvä, niin sitten et välttämättä saa peliaikaa ja kaikki tämmöiset. Niin höntsyvuorot ja kolmannen sektorin aktivointi, mutta muuten sitten mitä tulee nuorten liikkumiseen, niin kyllä se aika pitkälti minä vierittäisin vastuuta myöskin tuonne valtakunnan tasolle, että ei tehdä liikuntapalveluihin alvikorotuksia ja muuta tämmöistä vastaavaa. Mutta tuo on semmoinen helposti toteutettavissa oleva tämmöiset liikuntavuorot, jossa ei tarvitse kilpaurheilla. Kiitos, ja meillä herää täällä niin sanotusti debattihalukkuutta. Myönnän debattipuheenvuoroja nyt tähän viimeiseen arvokkaaseen kysymykseen. Otetaan järjestyksessä oliko Eliaksella? No niin, lähdetään Eliaksesta siis. Eli Thornberg ensin ja sitten Näppä ja sitten vielä jos haluaa, niin voi sitten vielä vinkata. Joo, kyllä noista liikuntapaikoista, että kuinka hyvässä kunnossa ne on ja onko niitä ylipäätänsä saatavilla, niin kyllä
kyllä niillä on aika iso merkitys. Valitettavasti tällä hallituskaudella on myöskin liikuntapaikkarakentamisesta leikattu. Se on asia, mikä pitäisi muuttaa. Kunnissa on kyllä paljon hyviäkin käytänteitä, miten nuorisoa on saatu liikutettua. Esimerkiksi täällä Oulussa on nuorisopassi käytössä, niin tämmöisiä toimintatapoja kannattaisi kehittää. Joo, kiitos puheenjohtaja. Kunnat on tässä avainasemassa. Maksuttomat liikuntapalvelut alle 18-vuotiaille. Oulu on eräs suurista kaupungeista, tai on ainoa suurista kaupungeista, jossa alle 18-vuotiaiden liikuntapalvelut ovat maksuttomia. Mä ilmeisesti sain kanssa pienen... Nivalassa on vastaavaa, nyt en muista ihan ikärajaa, mikä oli kaikissa niissä nuorten maksuttomissa palveluissa. Sitten siellä on tehty hanketoiminnan kautta myöskin tätä koko perheen liikkuu erilaisia asioita ja myöskin sitten tehty näkyväksi luontokohteita, rakennettu laavuja, rakennettu reittejä niin semmoiselle helpolle liikkumiselle ja geokätköilyä liitetään sitten tämmöiseen reitistöön ja muuta, niin tämmöisillä matalan kynnyksen paikoilla voi hyvin paljon edistää sitä. Kiitos. Nyt on vielä mahdollisuus, jos joku haluaa tähän tärkeään aiheeseen kommentoida. Vuokko? Yksi kommentti. Harrastamisen Suomen malli esimerkiksi matalan kynnyksen mahdollisuus osallistua vaikka kerhotoiminnan kautta. Joo, tässä tuli kyllä nämä, mutta mä painottaisin näitä kahta. Tämä pelillistäminen nuoriin vetoa ja sitten toinen on tämä, että on näitä tämmöisiä vapaaehtoisia. Jos kellään vaan imua, niin järjestä semmoinen koulun pihalle vaikka mihin vaan, että mihin saa tulee jokainen semmoinen, mikä ei ole missään urheiluseurassa. Ja että se on kaikkea mukavaa liikkumista. Lähdetään retkelle. Kiitos, erinomaisia vastauksia. Ja nyt meillä on jäljellä vielä yksi kysymys. Ja tähän kysymykseen vastaavat kaikki, joten pyydän, että vastaatte tähän yhdellä, tai sitten jos on aivan pakko, niin 2 virkkeellä. Ja kysymys on näin yksinkertainen. Miksi kannattaa äänestää kevään vaaleissa keskustaa? Ja lähdetään liikkeelle sieltä Elias Thunberg sieltä laidasta ja sitten tullaan tänne päin. Eli miksi äänestää keskustaa? Olkaapa hyvä. Keskustaa kannattaa äänestää, koska keskusta ajaa rakentavaa, maltillista ja yhteistyöpolitiikkaa ja tavallisen suomalaisen asiaa riippumatta siitä, missä on tavallisen suomalaisen asuinpaikka. Jos on tietoa ja on taitoa ja on rohkeutta ja on sitä kokemusta, mitä ei muilla välttämättä tunnu olevan, niin sitten tulee vähän niin kuin välttämättömäksi lähteä äänestää keskustaa. Keskustassa ei unohdeta ketään. Ollaan heikomman puolella, ollaan ihmisen puolella ja ollaan asiallisia, maltillisia. Kunnioitetaan toisia. Me keskustassa pelastamme palvelut ja me pidämme ihmisistä kedosta hautaan huolta, niin kuin me ollaan tehty jo vuosikymmenten ajan. Sanoisin, että tässä hyvinkin ääripäiden ajassa tarvitaan just keskustaa, jossa löytyy tapa toimia rakentavasti ja toisia kunnioittaen. Ja sanoisinpa näin, että mulla on ollut semmoinen vahvana jotenkin ajatus tässä sanotaanko viime vuosina, että hyvän tahtoisuutta sopii tähän maailmaan niin kuin paljon lisää ja toivon, että sitä meiltä keskustalaisilta löytyy. Äänestämällä keskustaa varmistat turvallisen arjen, tulevaisuuden uskon tuen ja tasapainoisen talouden niin, että tulevillakin sukupolvilla on mahdollisuus. Keskusta ei ole äärimmäinen keskittäjä, eli keskusta kannattaa hajautettuja malleja. Keskusta on koko Suomen asialla. Me huolehdimme myös reuna-alueista. Ihmislähtöistä tolkun politiikkaa. Kiitoksia panelisteille. Eiköhän me anneta raikuvat aplodit meidän kaikille upeille panelisteille.
Kiitoksia myöskin yleisölle täällä paikan päällä ja siellä striimien äärellä tai striimin. Ja nyt tämän tilaisuuden lopuksi keskustalaiseen tapaan niin lauletaan yhteislauluna 10 virran maa. Oliko meillä joku piano tai muu tai mennäänkö ihan ilman säestystä, en tiedä, mutta lauletaan nyt ainakin. Kiitoksia kaikille. Kiitos vetäjälle, aivan loistavasti hoidettu homma. Eikö hänkin Kiitos. ansaisi aplodit? Kyllä. Hienosti tehty. Kiitos. Oh